Tämän päälähtö, päivän totisinta kilvan ajamista, moottoriurheilun juhlaa, uudensien toisten mopoajojen viritettyjen A-finaali, josta jaetaan palkintoja kolmalle parhaalle. Kunnia kaikille, jotka ovat A-finaalissa mukana, mutta palkintoja vain kolmelle. Nippu heilattaa kohta 12 tiukkaa kierrosta ja mentiin. Jos ette ole huomanneet, niin nämä menee lujaa. Kärjessä Hermosaha 27. Aivan kaunista niin kumpaa. Hermosaha vääntää kaasojoukolaisissa. Ja kolmantena sinne sitakaarteeseen pyrkii ja pääseekin. Paikkaansa. Ensimmäisenä vaihtaa 27, Hermosaha.
ja MCA. Thank you.